Kun hän oli täyttänyt 17 vuotta, hän oli alkanut esittää kuntoutuvaa. Hän oli vähentänyt askel askeleelta hulluuden merkkejä itsessään ja tehnyt kaiken, mitä häneltä vaadittiin. Hän oli osallistunut terapioihin, syönyt lääkkeensä ja käyttäytynyt kaikin puolin mallikelpoisesti. Kaikella tällä hän oli yrittänyt pitää huolen siitä, että 18-vuotispäivänsä jälkeen hänet todettaisiin terveeksi. Se ei ollut aivan onnistunut, mutta loppujen lopuksi se viimeinen vuosi laitoksessa oli tullut tarpeeseen. Hän oli suorittanut ensin peruskoulun loppuun ja sen jälkeen lukion. Juuri se viimeinen vuosi oli ratkaiseva. Sen aikana hän sai rauhassa keskittyä lukio-opintoihinsa ja valmistui hyvin arvosanoin. Lukion jälkeen hänet oli julistettu terveeksi ja hän oli saanut itsemääräämisoikeutensa takaisin. Toki hänen piti vielä käydä kuukausittaisissa psykiatrin tapaamisissa, mutta se ei häntä haitannut. Hän oli vapaa ja nyt hän oli päässyt käsiksi perintöönsä ja vakuutusrahoihin. Se ei ollutkaan ihan mitätön summa. Hän sai ostettua itselleen asunnon ja loppurahojen turvin hän opiskeli ja toteutti suunnitelmaansa, jonka loppuhuipennus oli nyt lähellä. Itse asiassa hänen olisi toimittava mahdollisimman pian. Jos hän antaisi ajan vielä kulua, hänestä ei ehkä olisi siihen enää. Oli tapahtunut jotain sellaista, mitä hän ei ollut osannut ennakoida. Hänen reaktionsa, ne olivat päässeet yllättämään. Niin ei vaan olisi saanut tapahtua. Se ei ollut kuitenkaan hänen ainoa murheensa. Muitakin pilviä oli kasaantunut taivaanrannalle, ja niille hän ei voinut mitään. Hän pystyi vaikuttamaan tällä hetkellä ainoastaan itseensä. Hän punnitsi asioita mielessään ja teki päätöksensä. Kyllä, se olisi tehtävä nyt. Perjantai olisi ratkaisun päivä. Sitten vihdoin kaikki vuosien takaiset vääryydet olisi kuitattu. Torstai meni minulla jalkaa parannellessa. Turvotusta oli vielä sen verran, että jalkaa ei viitsinyt survoa lenkkariin. Muovisandaaliin jalka mahtui ja kesti kävelyn, varsinkin kun sulloin paperitollon jalkapöydän alle. Se väänsi nilkkaa sopivasti niin, ettei kävely enää sattunut juuri lainkaan. Pyrin kuitenkin rajoittamaan kävelyäni mahdollisimman paljon. Hesarin hakemisen jälkeen kuljin lähinnä mökin ja laiturin väliä. Mitään mainittavaa ei ollut tapahtunut ympäristössämme. Minulla ei ollut ikäviä tuntemuksia. En ollut nähnyt kumaraa hahmoa sen enempää kuin Joukoakaan. Aseman rannassa näin välillä nuorisoa ja Arttukin heilautti kerran kättään nähdessään minut. Eniten minua harmitti se, etten päässyt nuuskimaan kauimmaiselle mökille. Periaatteessa olisin pystynyt kävelemään sinne, mutta jos minulla olisi tullut kiire, niin juokseminen olisi ollut läpsyillä mahdotonta. Otin siis yhteyttä Sallaan. Kiittelin ja kehuin ensin tietenkin hänen kesämökkiään. Juttelimme niitä näitä ja vähitellen hivutin keskustelun naapureihin. Salla kertoi, että se kauimmainen mökki oli jonkun perikunnan mökki ja oli ollut tyhjillään jo monta vuotta. Jälkipolvikaan ei käyttänyt sitä, mikä oli Sallan mielestä outoa. Mökki kun sijaitsi kuitenkin ihan hyvällä paikalla. En paljastanut Sallalle mitään viimeaikaisista tapahtumista, mutta jossain sivulauseessa uteilin mahdollisista kylähulluista. Mistään sellaisista ystäväni ei ollut kuullut mainittavan. Hänen ihmeteltyään kysymystäni paljastin sen verran, että olin nähnyt jonkun omituisen kumaran tyypin hiekkatiellä. Ai jaa, sanoi Salla. Se on varmaan se Heikkisen Arvo. Se kävelee joskus metsän läpi ja sitten sitä meidän tietä pitkin. Se on ihan harmiton tyyppi. Se on vähän sellainen erakkoluonne.
Tytöt tuntuivat odottavan perjantaita malttamattomasti ja miettivät jo kuumeisesti, mitä laittaisivat tansseihin päällensä. Ja niin jouduin miettimään minäkin. Minulla kun ei ollut mukana valtaisaa garderoobia. Kenkävalikoimassa oli vaihtoehtoina lenkkarit ja nämä muovisandaalit. Vaatteena kesämekko tai farkut, teepaita ja liivi. Ratkaisu oli helppo, sillä mekon kanssa ei voinut käyttää kumpiakaan kenkiä. Farkut saisivat kelvata, tosin niissä minä viihdyinkin parhaiten. Perjantain kuluessa jalkani jatkoi paranemistaan ja illalla turvotus oli laskenut niin hyvin, ettei minulla ollut mitään vaikeutta laittaa lenkkaria jalkaan. Vaikka nilkkani olikin kelvollisessa kunnossa, niin minua hermostutti kaikki muu. Olisin halunnut perua koko jutun, viimeistään kun katselin itseäni peilistä. Mitä minä siellä tekisin? 40 nainen, joka ei osannut edes tanssia. Sitten minua alkoi naurattamaan. Samaistuin loistavan tankkitäyteen sarjan Juhanaan, joka katsoi itseään samalla tavalla arvioivasti peilistä ja sanoi tulevalle puolisolle jotenkin niin, että katon nyt mua, kuka mut nyt huolisi? Minulla oli ihan samat fiilikset. Vaikka Arttu olikin pyytänyt meitä mukaan ja olin kieltämättä hieman hekumuinutkin asialla, niin olihan se päivän selvää, ettei hän minun seurassani siellä viihtyisi. Poika oli vaan sellainen välitön tyyppi, joka pyyteli kaikkia mukaansa. Tytöt olivat käyttäneet jo 2 tuntia valmisteluihin. En tajunnut, miten se oli mahdollista, sillä minulla oli mennyt siihen vajaat 10 minuuttia. Kun kuulin heidän innokkuutensa ja kikattelunsa, niin se sinetöi sen tosiasian, että peruuttaa ei voinut. Luvattu mikä luvattu. Olin ensin ajatellut lähteä omalla autolla, mutta sitten mietin, miten kestäisin Kapakanmäellä selvinpäin. Tulin siihen johtopäätökseen, etten mitenkään. Sen verran tulisi todennäköisesti otettua, etten uskaltaisi ajaa illalla kotiin. Tilasin siis meille taksin. No, se tiesi taas ylimääräistä rahanmenoa, mutta onneksi matka ei ollut pitkä, vain 10 kilometriä. Eihän se voisi maltaita maksaa, ajattelin samalla kun pohdiskelin pankkitilini saldoa. Taksi löysi paikalle ja sain sovittua kuskin kanssa, että tuon lyhyen matkan kaikki 4 tyttöä saisivat olla takapenkillä. Kapakanmäki seisoi nimensä mukaisesti mäellä. Mainoskyltistä näin, että esiintyjänä oli Henri Makkonen ja tanssiorkesteri Jyväjemmarit. Nimet eivät sanoneet minulle yhtään mitään, mutta muutamalle muulle olivat ilmeisesti sanoneet, sillä pihamaa oli täynnä autoja. Oli pikkuautoja, matkailuautoja ja 2 bussiakin. Vaikutti siltä, että tänne oli tultu kauempaakin. Lippuluukolle oli jonoa ja me liityimme joukon jatkoksi. Vilkulin jonossa olevia kanssasisariani ja totesin olevani poikkeusjoukossa. Naiset mekoissaan olivat tälläytyneet viimeisen päälle ja näin jonossa vain 1 toisen farkkutyypin. Olin aina halunnut mieluummin sulautua joukkoon kuin tulla huomatuksi. Nyt se ei onnistuisi ja se harmitti minua. Lippuluukullakin minua odotti järkytys. Lippu maksoi 18 €. Mitä ihmettä, huudahdin. Niin paljon, ei voi olla. Myyjä mittaili minua halveksivasti päästä jalkoihin ja totesi nuivasti, että kyllä vaan on, mutta lapset pääsee puoleen hintaan. Olin aivan järkyttynyt ja muistelin jälleen saldoani. Se tekee siis yhteensä 54 €, neiti sanoi. Nieleskelin hetken aikaa ja mietin, että kylläpä tuli hintaa illanvietolle, minne en oikeastaan olisi halunnut edes lähteä. Emmi nykyi minua hihasta, näin että tyttöä hävetti. Äiti, maksa nyt, tää on noloo. No joo, sanoin ja ojensin naiselle pankkikorttini. Tuosta noin. Saimme leimat kämmen selkiimme ja siirryimme aidatulle alueelle. Kävimme tyttöjen kanssa alueen tarjonnan läpi. Ulkona oli 1 anniskelualue, sisätiloista löytyi ruokapuoli baaritiskeineen sekä varsinainen tanssialue. Tytöt halusivat mennä menojaan, joten annoin heille 20 tuhlattavaksi, sillä he kyllä pärjäisivät 1 illan. No niin, säännöt ovat siis seuraavat, sanoin tiukalla äänellä. Kuljette yhdessä, ketään ei saa jättää yksin, kenenkään autoon ei saa mennä, keneltäkään ei saa ottaa mitään eikä alueelta saa tietenkään poistua. Joo, kyllä me tiedetään, aina samat jutut, sanoi Emmi ärtyneellä äänellä. On, mutta hyvä ne on aina palauttaa mieliin, sanoin ja pörrötin tytön tukkaa. Äiti, älä viitsi, tämä sanoi ja vetäytyi kauemmas, hiukset menee sekaisin. No justiinsa joo, menkäs nyt sitten, sanoin ja läpsäytin Annia takapuolelle. Tytöt kirmasivat matkoihinsa rahakourassaan. Emme sopineet mitään tapaamispaikkaa emmekä aikaa. Alue oli sen verran pieni, että sieltä kyllä löytäisimme toisemme.
Tähän aikaan illasta esiintymässä oli joku lämpäriorkesteri, mutta sekin oli jo vetänyt lattian täyteen innokkaita tanssijoita. Heitä katsellessani tajusin, miten paljon meininki oli muuttunut takavuosien traumaattisista kokemuksistani. Samaa oli edelleen se, että naiset seisoivat toisella puolella lattiaa ja miehet hakivat heitä sieltä. Tosin tasa-arvo oli tälläkin saralla lisääntynyt ja joka toinen tunti saivat naiset hakea miehiä. Ennen vanhaa juopuneita oli ollut suurin osa ja tanssi oli mennyt monelta nojailuksi. Nyt tilanne oli aivan päinvastoin. Ihmiset olivat selvinpäin ja osasivat tanssia. Näytti siltä, että suuri osa oli tanssin harrastajia. Lattialla ei juurikaan törmäilty, vaikka parit tekivät hienoja kuvioitaan. Aivan kuin kaikilla olisi salainen sopimus pyörähdellä samaan suuntaan samaan aikaan. Tuohon joukkoon en todellakaan solahtaisi. Poikkaisin joukosta kuin riikikukko harakkaparvessa niin vaatteiden kuin tanssitaitonikin puolesta. Niinpä pakenin paikalta ajoissa ennen kuin joku puolisokea maajussi ehtisi hakea minua luulen, että pysyisin mukana noissa veivauksissa. Siirryin ulos ja ostin ison tuopin. Se tuli todella tarpeeseen ja istahdin penkille tarkkailemaan ihmisvilinää. Tunsin itseni todella orvoksi hörppäillessäni olutta yksikseni. Ohikulkevia pariskuntia katsellessani tunsin kateuden pistoksen. Olisipa edes joku, kenen kanssa jutella. Olin päässyt oluessani puoleen väliin, kun kuulin jonkun huutavan. Hei Elisa! Katsahdin äänen suuntaan. Se oli Arttu, joka käveli minua kohti käsipuolessaan häkellyttävän kaunis nuori nainen. Heidän takanaan tuli 4 iloisesti rupattelevaa nuorta. Oletin, että siinä olivat muut kesätyöntekijät. Artun mukana tullut blondi oli hoikka, mutta kurvikas ja olisi voittanut Miss Suomi-kilpailut siltä seisomalta. Onkohan tuo Artun tyttöystävä, aprikoin? Ja oikeasti toivoin niin, koska siinä tapauksessa minun ei tarvitsisi pohtia enää omaa asemaani. Siis herranen aika, mitä minäkin olin oikein ajatellut. Minähän voisin olla lähestulkoon Artun äiti. Nousin ylös ja yritin peittää hämmennystäni. Arttu oli sonnustautunut farkuilla valkoisella teepaidalla ja tummalla rennolla puvun takilla ja näytti todella hyvältä. Moi Elisa, tässä on tyttöystäväni Viivi. Viivi, Elisa. Hauska tutustua, sanoin ja me kättelimme. Viivin kädenpuristus oli voimakas. Kiitos samoin, tämä sanoi ja katseli suurilla harmailla silmillään suoraan silmiin. Hänen äänensä oli pehmeä, mutta olin havaitsevani siinä jotain pientä kireyttä. Kiva kun tulit, Arttu sanoi. Mitäs jalka jaksaa? Hyvin, kiitos vaan kysymästä. Oli sen verran hyvä ensihoito, että kyllä tällä ehkä jonkun valssin pyörähtelee. No sepä hyvä, Arttu sanoi ja esitteli minulle muut kesätyöntekijät. Olin varma, että unohtaisin kaikki nimet seuraavaan päivään mennessä, paitsi ehkä Villen, sillä tämä oli kuin ilmiselvä Ville vallaton porkkana värisen tukkansa ja pisamaisen naamansa kanssa. Teemu ja Lauri olivat tavanomaisen oloisia mukavia nuorukaisia, joiden elo oli jo sen verran hilveä, että epäilin poikien nauttineen muutakin kuin kivennäisvettä ennen lähtöään. Porukan toinen tyttö oli Noora. Hän oli sievä, kuten nuoret tytöt yleensäkin, mutta jäi selvästi Viivin jalkoihin. Vaikka Noora roikkui Villen käsipuolessa, niin huomasin tytön katselevaan Arttua hyvinkin kiinteästi. Jaahas, ajattelin, suhdesotkuja tiedossa nuorison parissa. Vaihdoimme vielä muutaman sanan, mutta sitten koko joukkue lähti hakemaan juomia ja jäin taas itsekseni. Lyhyt oli sekin riemu, tuumailin synkeästi. Pian kuulin taas jonkun huutavan nimeäni. Se oli Jouko. Voi hemmetti, taas tuo mies. Mutta minut oli pongattu, joten pakoon ei pääsisi. Olisi vain kestettävä tämä takaisku. Mitäs Elisa? Taas sitä nähdään. No niinpä. Mies istui muitta mutkitta viereeni ja minä hivuttauduin hieman kauemmaksi. Lähdetäänkös valssaamaan? Ei kiitos, ei. En minä osaa tanssia pätkääkään. Sitä paitsi nilkkani on vähän muljahtanut. Mitä ihmettä sitten täällä teet? No juon olutta, kuten huomaat. Ei vaan. En olisi halunnut tulla, mutta tyttöjen takia oli pakko. Kun ne kuulivat tästä, niin ei ollut juuri vaihtoehtoja. Tai siis olisi ollut, mutta sitten pari seuraavaa päivää olisi ollut yhtä helvettiä. Eikö miehisikään tanssi? Juu, ei, se jäi tuonne mökille. Mietittiin, ettei kannata turhaan maksaa sen lippua. Tämä on muutenkin aikamoinen rahareikä näin yksinhuoltajalle. Ai. Tajusin heti mokani. Minä ja suuri suuni. Mieleni teki hakata päätä pöytään. Kiusallinen hiljaisuus laskeutui välillemme. Luojan kiitos oluttuopista. Olipahan jotain tekemistä. Pyörittelin sitä hermostuksissani ja Jouko sytytti tupakan. Palaako? Ei kiitos, en polta.
Tuopilliseni läheni loppuaan ja laadin mielessäni kuumeisesti pakosuunnitelmaa. Uuden tuopin haku, WC-käynti, harhautus, piiloutuminen, kenties poistuminen koko hemmetin paikasta. Suunnitelmani jäivät keskeneräisiksi, kun Jouko tumppasi tupakkansa ja sanoi: Jos kuitenkin mentäisin tanssimaan. En minä. On tätä oluttakin vielä. Eihän tuossa ole kuin yksi pieni kulaus. Heitä nyt huiviisi vaan, niin mennään. Vastustelu oli turhaa. Jouko nappasi minua kädestä kiinni ja johdatti minut tanssilattialle. Onneksi lava oli täynnä tanssijoita, joten meidän ei tarvinnut mokailla yksin kaikkien kriittisesti tuijottavien silmien alla. Yritin pitää etäisyyttä, mutta mies nykäisi minut kiinni itsensä ja otti niin tiukkaan otteeseen, että henkeni meinasi salpautua. Bändi soitti valssia, sen verran minä ymmärsin. Kappaletta en tunnistanut, sillä minun mielimusiikkini poikkesi tästä genrestä kuin yöpäivästä. Ehdin hädin tuskin jälleen varoitella Joukoa kehnosta tanssitaidostani ja isoista jaloistani, kun olimme jo täydessä vauhdissa. Jouko otti minut otteeseensa ja tunsin suorastaan liiteleväni mukana. Voiko tanssiminen olla näin helppoa, hämmästelin itsekseni. Ongelma ei tainnutkaan olla minussa. Se oli aina ollut huonosti vievissä miehissä. Sainpahan taas kerran sysättyä syyn miesten niskoille. Minua nauratti. Eihän tämä voinut olla mitenkään todellista. Minä tanssin lavalla ja lähestulkoon nautin siitä. Illasta kehkeytyi vastoin odotuksiani varsin miellyttävä. Kun olin kerran antanut paholaiselle pikkurillin, niin se veikin sitten koko käden. Sen lisäksi, että Jouko oli hyvä tanssija, hän oli myös yllättävän hyvä keskustelija. Tanssimme, vilvoittelimme ja kävimme välillä juomassa oluet. Se rentoutti minua entisestään. Ja lapsetkin viihtyivät hyvin. Välillä näin heitä lattialla tanssimassa keskenään ja sitten taas kohta he olivat kädet ojossa kinoamassa lisää limurahaa. Olin jostain kummallisesta syystä hövelillä tuulella ja jaoin heille viimeisiä pennosiani. Arttua ja tämän kavereita näin aina ohimennen vilaukselta. Kerran tämä selkeästi riiteli punapäisen kaverinsa kanssa. Voi noita nuoria, ajattelin jälleen. Suhteet taitaa olla solmussa. Jossain välissä, kun olimme Joukon kanssa ulkona vilvoittelemassa, mies uskaltautui utelemaan minulta niin sanotusta miehestäni. Oli turha esittää enää mitään ja tunnustin kaiken. Kerroin myös sen, että pelkäsin Joukon olevan joku raiskaaja ja siksi olin sepittänyt satuja. Silloin Jouko räjähti nauramaan, mutta vakavoitui, kun kerroin syyn tähän kaikkeen. Olin varma, että hän naureskelisi turhille peloilleni, mutta ei. Hän tuntui olevan aidosti huolissaan ja kuulusteli minua tarkkaan kaikesta, mitä oli tapahtunut. Sanoin, etten enää pelännyt yhtään, ja siltähän se juuri sillä hetkellä tuntui. Minulla oli hauskempaa kuin aikoihin. Sitä paitsi lapset lähtisivät kohta Vantaalle ja kaverini tulisivat tilalle, eli ei hätää, minä selitin olutpäissäni. Jouko antoi minulle kuitenkin numeronsa ja vannotti soittamaan, jos vielä jotain epämääräistä tapahtuisi mökin kulmilla. Lupasin kiltisti tehdä niin. Olimme menossa takaisin sisälle, kun Emmi juoksi paikalle. Äiti, tule äkkiä, huusi Emmi ja nyki minua vaatteista. Tule nyt! No mikä hätänä? Arttu ei ole kunnossa. Jotkut tyypit hakkasi sitä. Me nähtiin se. Seurasimme Emmiä alueen ulkopuolelle. Muut tytöt odottivat siellä. Enkö minä varta vasten sanonut, ettei alueen ulkopuolelle saa mennä, tiuskaisin tytöille. Me vaan vaklattiin Arttua, ei me menty kauas. Se on tuolla, mutta ei me menty sinne asti, me ollaan oltu vaan tässä. Emmi viittoili vähän matkan päässä olevaan metsänreunaan, jossa Arttu nojasi puuhun kaksinkerroin taipuneena ja yökkäili. Juoksimme Joukon kanssa paikalle ja kyselimme, mitä oli tapahtunut. Arttu selitti vaivalloisesti henkipihisten, että ei tässä mitään kummempaa ollut, oli vaan ollut pientä kinaa. Yritin mennä auttamaan poikaa, mutta Arttu ojensi kätensä torjuvasti eteensä ja kieltäytyi avusta. Sitten hän suoristi selkänsä vaivalloisesti ja pyyhki kämmenselällään suutaan. Hänen ohimossaan oli ruhje, josta valui verta. Hei, tuo pitää hoitaa, sanoin huolestuneena ja osoitin pojan ohimoa. Ei se ole paha, Arttu sanoi ja painoi nenäliinallaan otsansa. Ei tässä hätää ole, paljon melua tyhjästä. Mutta pitäähän sinun ainakin ilmoittaa pahoinpitelystä poliisille. Tämä on vakavaa, huudahdin kauhuissani. Pojan ääni koveni ja hän väitti, ettei tarvinnut poliisia eikä mitään muutakaan apua. Hänelle olisi parasta, kun jättäisimme hänet nyt vaan rauhaan. Hän hoitaisi itse omat asiansa. Sen sanottuaan Arttu lähti kävelemään parkkialueelle kylkeään pidellen.
Me jäimme Joukon kanssa katselemaan Artun perään. Poika näpytteli kännykkäänsä ja oletimme tämän soittavan itselleen taksin. Kävelimme tyttöjen luo ja Jouko uteli minulta, miten tunsin Artun. Selitin miehelle, etten kunnolla tuntenutkaan, ja sitten kerroin taannoisesta kaatumisestani ja sen seurauksesta. Jouko meni miettelijän näköiseksi ja tokaisi vaan, että ehkä minun olisi syytä pysytellä erossa tuosta Artusta. Sitten hän kysyi tytöiltä, mitä nämä olivat oikein nähneet. Tytöt kertoivat itku kurkussa, että olivat nähneet 2 miehen tulevan metsästä tapaamaan Arttua. Nämä olivat riidelleet pojan kanssa ja sitten miehet olivat lyöneet Arttua. Olin aivan pyörällä päästäni. Keitä ne miehet oikein olivat olleet? Tytöt eivät olleet nähneet miehiä kunnolla ja nämä olivat poistuneet samaa reittiä kuin olivat tulleetkin. Jouko kysyi vielä, haluttaisiko minua tanssia. Jouduin vastaamaan kieltävästi. Minua ei huvittanut ollenkaan enää tanssia äskeisten tapahtumien jälkeen. Kello oli jo 12:30 ja kun tytötkin halusivat lähteä, niin asia oli sillä selvä. Jouko sanoi jäävänsä vielä joksikin aikaa, halasi minua ja tokaisi vielä ennen siirtymistään sisätiloihin, että muistahan olla varovainen. Hämmästelin sitä hieman, mutta en ehtinyt kysyä, että minkä kanssa piti olla varovainen.